Päästiin sisälle. Joo, ilman ongelmia päästiin. Mitkä mietteet? Mikä uloskäynti toi nyt oli, mistä me tultiin? Me ollaan nyt Heikille hommaamassa traktoria. Joo. Siis tässä osti Kasiassa massikan eilen yöllä. Joo. Sieltä lattialta. Niin. Pussissa olokin paranee, kun sai hyvät rahoitusehdot ja kaikki. Lähetään sitten kävelemään. Kyllä me oluelle ensimmäisenä. Mennään vaan. Joo. Niin, jos sä katsot mitä tämmöisellä tehdään? Tällä viedään veskasijoille. Okei. Wow. Farming simulaattorissa. Tultiin nyt tänne Saksaan Elhon osastolle. Niin... Iso osasto. Mitä tämmöisellä tehdään? Mitä? Mitä tämmöisellä tehdään? Tää on niittokone. Ei tää ei sikoili. Aika vähän. Wow. On hieno. Iso osasto. Oh. Paljon kiiltäviä koneita. Mikko, eikö teillä oo tämmönen? Oh. Onks tää hyvä? Ei. Eikö? Onks se näyttää vikkaa? Oh. Joo. No, tää liittyy niinku naudanpitoon. Ei, millainen se pitäisi sitten olla? Tämmönen. Niinku tämmönen ja ohralle vai? Tämmönen. Onks tää hyvä? Tiedääks tästä, että se on hyvä? Joo, se myötäilee, kato pellon pintaan, niin se meni rikki. Jos olisi metallista, niin sit se toi jää siihen muotoon jossuun johonkin. Tää palautuu. Okei. Se ottaa tän rullan varassa mennään. Tää on hyvä, kun tää on metallia. Okei. Heittääks tää niinku keskelle vai niinku sivulle? Joka paikkaan. Tää heittää joka paikkaa. Tän saa tämmöisellä tehdä. Yhtä mattoa saa ajettua tonne suuntaan ja tota mattoa saa ajettua joko samaan suuntaan tai eri suuntaan tai joka suuntaan ja tätä saa tää ihan mihin vaan. On hieno.
Juu, sitten noin matot on joko erikseen tai yhdessä. Saa päättää. Tää on tosi hieno. On hieno. Aika hassu tää tulee täältä. Tämän tarkoitus on siis vaan pistää karhoja yhteen. Jääkö tänne rehua sitten? Tällä tehdään rahaa. Sitä vaan laittaa karhoja yhteen. Joo. No siis tällä heitetään heinää. Tämmösen mä haluan. Tää maksaa 117 000. No mennään tonne noin ja tehdään kaupat. Niin. Onko niillä hyviä rahoituksia? Yhtä hyviä kuin Turun konekeskuksella? Kiva jatkaa messupäivää, kun heti aamuun ei ole kaupan. Mennäänkö siihen massikaosastolle heti? Kun mä ajattelin, että lampaille, niin tää vois olla... Mennäänkö sä ottaa lampaita? Meillä on lampaita. Onko? Mä oon ihan pitänyt broilerifarmarina, mutta ei sitä... Ei, mä oon lammasfarmarina. Okei. Okay. Meillä on semmoista voimaperäistä lammastuotantoa, niin kuin tarkoitus aloittaa. Semmonen in and out 30 päivää. All in, all out. No. Joo. Nää on Sambosta. Nää muovit. Sambo saa muuten samanlaista. No, nää on siitä. On kopioitu Sambosta näin. No. Mitäis kun... Eikö ne tulee Porista? Nämä pöydät tehdään siellä. Sulla on vähän vastaavasta kokemusta, niin pystytkö täällä puimaan? Kyllä tällaisen parin tonnin ohran pystyy kaataa varmaan. Se on harmi, toi pöytäimet on olemassa. Kalle ei olisi tänä vuonna pystynyt puimaan puoliaikaisen viljoista tällä pöydällä. Ei varmaan juu. Sen takia se saikin vaan 2 tonnia. Se oli niinku vihneet olis katkassu ohrasta. Joo. Mut sen takia tätä sanotaankin niittopöydäksi. Mitä tapahtui? Eikö? Siinä mitattiin solmun kestävyyttä. Miettikö se solmu vai naru? Naru. Siis, mitä tässä nyt tapahtui? Tää liittyy täällä lampaisiin. Jotain lehmäjuttuja. Hammosen Kalle sä tarttisit, niin sais tulla kokeilemaan, että miltä toi nyt tuntuu. Siis toi on ihan paskaa Mä en toi. ole koskaan ajanut tommosella, mutta kyllä mä oon kauheasti on tommosta kehunut. Siis toi on ihan paskaa. Tuossa tulee telaraktori ja pyöräraktori molempia huonot puolet, ei mitään hyvää. Minkä takia tulee huono? No toi etupää pompottaa ja paskaa ei tiellä. Ei mitään järkeä. Siinä on telatraktorin pito. No se on ainoa hyvä puoli. Eikö se sit tossa pääasia siinä? Ei. No on se joo, mutta ei mitään järkeä, kun se on jompikumpi, tela taikka pyörä. Luotatko sä tohon? No hei, yhdellä meistä sentään on ollut telaraktori. Mitä? Yhdellä meistä sentään on ollut telaraktori. Se oli tehty vähän ennen sotia rakennettu. Ja Mikko, mitkä vietteet oli Horssista? Mä myin aikanaan Amazonille, niin Kommeita. Amazonille sitä... Kommeita. Lähdetääs Kaljalle. Kaljalle? Jätetään. Hei, Se oli Hessu, mennään Kaljalle. Painepesuriin pistooli. Niin mä myin sitä niin... Mennään Kaljalle. Tää on muuten kuin formuloita kattois. Kato tarkkaan. Otetaan hidastettuna, mutta ei joku. Kotona hidastettuna. Ohi mennä. Ihan varmaan menee ohi. Ei hän osu. Ottaa puhelimella videoita. Ei mä kato kotona hidastettuna. Varmaan. Muutenkin mun silmät pyörii päässä. Ja vähän se on myöhässä.
Toi oli ainakin myöhässä äsken. There you go. Onko IKH:lta haettu näyttö? Napit on jo rikki. Oho. Väliviini. Toi Mikko Väderillä niin ei saa jättää hiirtä tonne. Saakeli. Sä voi ottaa vähän voimaa vastaan. Kato tätä. Ne on pistänyt keinotuolin tohon. Tää on hurjan näköinen. Joo, en tiedä yhtään mihin toi kuuluu, mutta... Mikko tässä noin. Mä oon aina halunnut honeybeepöä. Katos sitä. Sampo. No, nääkin on haettu Porista nää. Tää on kyllä. Tää muuten sopis hei teille. Ei tarvi... Matintalo Akro, eikö se oo yksi teidän firmoista? Arko. Melkein ku. Eihän tuo tarvitse pistää Matintalo vähän eteen, se on Niin. Matintalo Arko. Eikö se silloin mene niinku yhteen tän Matintalo Arko? Niin. Pikkusen lukihäiriöä, niin. Elikkä te osaatte lukea sen oikein. Niin. Niin. Niillä on 2 kakkutellakin. Niin. Niin. Se on muuten huikee kaveri se. Siis se on mun sydänystävä. Se on ihan huikee kaveri. Mä oon nähnyt nää piikit. Sitä on peruutettu varmaan tuoresta. On muuten varmasti peruutettu. Mutta... Nyt sä voisit katsoa näköjään vielä kylvää juurikkaakin tällä. Matintalo Arko. Tässä tätä auki. Tää on kyllä tyylikäs. Ois hieno, sopis teille. Osataanko me edes laskea näin pitkälle? Mikä juttu siis... Väännä ne tänne. Kalle, väännä. Mitä? Väännä ne tänne. Sä oot palannut jääkiekkoa väännä. Väännä. Väännetään yhdessä. Mitä näitä on? 1, 2, 3, 4, 5, 10. 12 siipistä. Nää on valtavat. Katos Kalle, kun haluat jättää vähän pienemmän päisteen, niin sitten vaan rupeaa tulemaan pienempää päistettä. Tää. Niin. Tälleen pienemmäksi tää härveli, niin sä pääset lähemmässä katsomaan. Viimeinen siipi on lähempänä ojaa, kun saatat tontusta pois välistä ja vedät traktorin ojan pohjalle, niin se on ton 40-50 senttiä. Niin juu, se on nyt vähän, mutta tää on siis tosi kätevä. Niin, pienemmän On kätevä. Ottaa nää irti ja sit lykätä tää yhteen. Niin. On tosi kätevä, joo. niin sit sä saat ajaa lähemmäs, toi viimeinen siipi on lähempänä ojaa, niin pienempi Niin. päistä. Täällä on tää lukuvalo. Lukupalo. Joo. On kätevä. Se on hyvällä valoa, kun noita pultteja lähtee ottaan auki. Siis tää on tämmönen niinku... Siis helppo tehdä jopa pellolla. Kyllä. On. On kyllä tätä on ajateltu kaikkea. Onko tässä matalapainen renka? Ei, se taitaa olla. Kyllä puolalainen on sitten fiksu. Mistä teetään puolella?
No, kun me ollaan Puolan hallissa, niin mä veikkasin. Ja sitten kun tää... Tultiin mennä yhtäkkiä Puolaan. No... Jos ei Saksa on valottanut Puolaa, niin saa... Välisin, niin... Mä en oo muuten tajunnut, että miksei mä vois niinku työkonetta säilyttää seinällä. Kato vaan muuten. Kuin helppo olisi muuten nostaa äes muuten noin... Talveksi heittää seinälle. Tää niinku heittää Lapiokki seinälle, mutta ei tää äkkeet. On muuten. Kyllä puolalaiset osaa. Pirun mukavan näköistä tai jalottelua. Say hi to Fred and Patrick, yeah? No problem. Take care. Me otetaan. Ei toi helppoa oo kyllä. Ei tää helppoa mullekaan. Anna paperia mielelle. Kerros noin Kasen entinen myyntipäällikkö, että mikä tää valo tässä? Tähän tulee tämmönen valo. Kyllä hajuakaan. Saadaan tehdä smurfilta. Mitä muuta se tekee? Mitä se vois tehdä? Kyllä sun niinku entisenä myyntipäällikkönä mun mielestä sun pitäisi tietää mitä tämmönen... En osaa edes arvata. Koppaas jotain myyjää, täällä on niitä roiksuu. Siitä ota äijä. Ota äijäkin. Ota äijäkin. Katso poispäin. Ei se halua palvella meitä. Yeah, what it does. Saatiin selvyys. Elikkä toi säätää... 2 sekunnin päästä on tulossa puimuriin. Siis säätää, niin, tietää sen mitä on 2 sekunnin päästä tulossa puimuriin. Joo, ja joskus tulevaisuudessa... Fiksaa säätöjä sen mukaan. Ja joskus tulevaisuudessa ehkä... ei tarvii kuskia. Ehkä. Ei tiedä. Todennäköisesti ei. Varmuuden vuoksi toimiiko se kaikki? Ei saatu rikki. Mennään tuossa kartasäkissä. Juu. Me mennään nyt 25 kohti. 25 on. Puolaan. Jos mennään tästä, me mennään niinku tonne. Joo. Juu, sinne. Mitä siellä niinku on? Mennään sinne. Akkolaiset. Akkolle. Heikki. Tää ideaalin pöytä, huomaatko yhden jutun tässä? Tää ei tehty Porissa. Tää ei oo tehty Porissa. Tää taitaa olla jotenkin pop tää juttu nyt. Onko sä hetki vakuuttunut? Oo. Mäkin oon. Katos Mikko, hei. Selostas tätä. Mikko, tarvitsetko sä tämmösen? Tarvii.
seuraavasta sikatilistä tämmönen. How many euro? How many euro? For the walk floor of here, What? English, English, how many euro? 8,000 euro. Mounted. How many? 8,000. 8,000. Okay. Mounted. Viikentään. Okay. Komplett. Mikko. Mikko. Joku on lähettänyt sulle tratta. Olisitko sä yhtään, Mikko, kertoa tästä elevaattorista? Can I help you? Hello. Hello. Guten Tagen. Moro. Mä en tiedä tästä mitään muuta kuin sen, että tää vie Hessun koko vuoden viljat 2 tunnissa. Ja koko vuoden sähköt kans. About 2 hours. $400 tonnia tunti. Sanois vielä. Ja nyt toi nyykkäri ulos vähän liian pitkäksi aikaa, kun aurinko haalistanut värjällä. Ei oo Sampo Ruusenläävi meinaa, kun logo on tommonen. Mä en oo ihan varma, hitsataanko näitä tuolla Porissa. Niin mä luulen kans, mä semmoista kuulin. Joo. Elikkä Tää voisi olla pyöräkin, 946 toi. Käs. Tää on McDonin pöytä muuten. Ei oo sama pöytä. Mutta näköjään kattokaa mistä Toi on Porista. piikit on Porista. Toitakin on tehty Porissa. Veikkaan kai. Näkee näistä noista autokelan liikeistä. No, ja sitten siitä, että siellä osataan laskea vaan 9. Semmosia porilaisia. Päivystäen. Saa vaan me aina. Se on kyllä muuten. Kaikki varmaan niinku pyöryys tonne, tiiäksä. Mä veikkaan, niillä on klokit. Tässä oli jotain infoa tästä, minkä kokoinen tää? Niillä on ihan varmaan klokit tuolla taskussa. Joku harva pääsee näköjään. Jos pistää lapu korville, niin näköjään sinne pääsee. Mä en tiedä, kun niitä kaikilla on. Ihan hieno tääkin säiliö siinä on. No, 26 säiliö. 20? Joo, 775 vuotta. Okei. Mites se on pusseleina? Se on joku 6. Hiuka haiskahtaa teollisuusvakoilulta täällä. Siinä ihmetellään, kuin iso voi elevaattori olla. Onks tää niinku tulevaisuutta? Vaikea sanoa. Ottaako toi kamera tarkastaa? Kyllä se niinku meittiä ainakin kuvata. Niin, mut ottaako toi liittyy tuohon kasvatusseurantaan? Okei, jää. Onks tää Mikko sun mielestä
tää sun mielestä juttu? Huikea laite. Das ist paskavaunu. Mitä näillä tehdään? Näillä... Mulla on vahva veikkaus, että näillä ajetaan lietettä, mutta en oo ihan varma. Mä luulen, että tää on kivitasku kuule. Se on kyllä kätevä kyllä. Tässä on kuule hei, semmonen samanlainen pumppu kuin äsken katteltiin. Joo. Tää on painotettua raktoria. Joo. Huikea laite. Aivan jäätävän kokoinen. Siis kuin vitun iso tää oikein on. Mieti. Tää ei oo edes 2 kertaa kaatunut. Mutta 28 kuutioa. okei. Onko se paljon vai vähän? No Pumppu on 12 kuutioon minuutissa. Se rehakavaunu taitaa olla 15 kuutioa. 16,5. 2 minuuttia ja 10 sekuntia se on täynnä. Se oli 32 vai? 28. Mut ei tää niin paljon sitten kun meillä on se 2 kertaa kaatunut on 25 mottia niin. Tai vähän vaijaa nyt kun se on vähän lommalla. Täälläkin on kivitasku. Mulla on taskuja. Joo. Mulla on taskuja. Tää on kato kompuravauno. Kompuravauno tää ilman. Tästä tää tulee netti. Tää nostovoima. Tästä on Aikamoinen. tää niinku tekee alipaineella imee. Ei oo. Aika vitun varmasti jo. No, mistä Eikä. vettoa? Mistä ei oo? Miksi ei oo? Ei oo, kun tää on pumpulla. Ei Tää on... olekaan. No, tuu kattoo. Mikä se tulevaisuus tässä on? Ei, mut siis ihan varmasti tämmönen... tekee. No en tiedä ehkä. Se on Mutta precision farming partner. mä melko varma, että tämmöttellä kylvetään vähän näin päästä kaikki pellot. Se voisi olla parempikin teillä, kun ei se muuten onnistu. Horssi perään vaan ja... Niin ja meillä jos tämmönen kaatuu, niin tän voi vaan nostaa sitten, ei tarvita... Niin sä ajattelet se siloipe? Joo. Niin, ei, mut ihan tosi jo. No mitä se tekee sulle? No en, siis tähän voi pistää vaikka pienen jonkun virvelin perään ja... Mitä se pieni virveli tekee sulle? No kylvää taikka jotain. Löydettiin tämmöstä uutta tekniikkaa Kallen kanssa täältä Amazonin osastolta. Mikä... Mä en oo tämmöstä nähnytkään. En tiedä. Pirusti suihkuttaa vettä ja se on tämmönen ajo... En tiedä. Linnanmäellä mä oon nähnyt. Siinä meni hevosia. Dinge